Jees, otetaan tämmönen esimerkinomainen neitseellinen pesu, kun on fussokoutattu toi auto. Elikkä tämmösestä kyse. Ja tämähän on siis maailman paras vaha. Ei vaan pääse mihinkään. Toi on nyt jonkun viikonkin oikein ollut pesemättä, kun on ollut niin kuivat kelit, niin katsotaanpas nyt sitten. Mä toivottavasti saan tähän nyt sen näkyviin, kun se oikeesti putoo se vesi niin kuin hanhen seljästä. Otetaan tosta pieni esimerkkipesu. Katsotaan sit joskus, jos kehtaa naamaani näyttää, mutta en nyt ainakaan toistaiseksi. Voi että kun se putoo nyt jo eikä ole edes pesty vielä. Kyllä se on hieno. Sillain. Se on hieno tuote tämä Fusso. Plus että se on tosi kestävä. On nyt voistiattu vielä kyllästää kerran ennen tästä talvea. Mutta ihan vaikka antais näinkin olla, niin siinä on pieni pinta vielä oikeastaan talven jälkeen keväälläkin. Vaikka olisi kummonen talvi, niin kuin viime talvikin oli kova, niin kyllä se vaan kyllä toi pysyy, se on erikoinen. Et toki niin kuin noi helmastuot, mihin eniten tulee rasitusta, niin nythän siellä on ihan tosi hieno ja se putoo vielä kauan tollain, mutta et kyllä se sieltä sit jo alkaa häviämään, sen huomaa että väkisinkin sieltä se kuluu, mutta vahva suositus. Ja toinen tuote, minkä vois vielä näyttää tähän, niin tosiaan, niin tähän mulle ei oikein ole mitään. Mä en oikein tiedä miten tän myynti nykyään on. Fussoa mä nyt suosittelen ja mä laitan tuohon linkin, että mä saisin vähän tukea tähän mun touhuun. Niin sitä kautta kiitos jos menette katteleen, niin olen kiitollinen. Mutta tätä kun laittaa myöskin, eli tää on semmonen kun hiukan tosta suihkautetaan ja vettä perään ja kuivataan, niin taas kiiltää. Vahva suositus tällekin. Jostain tätä täytyy itselleenkin nyt taas kutitella. On nimittäin pullo tyhjä. Ja on riittosa tavara tämä myöskin. Noin, esimerkinomaisesti. Otetaan ensi kerralla joku toinen tuote. Voitais ottaa vaikka noin vanteet puhtaaksi tuolla
raudanpoistoaineella, mutta jos kiinnostaa, niin linkin kautta tilaamaan Fussocoatia. Jos ylipäätään kiinnostaa tämän tyyppiset jutskat, niin olen kiitollinen, jos tilaat kanavan. Ei oikeastaan muuta nyt tähän. Kiitos, palataan.